Liitto käy nokkimaan siellä sikaa ja sitten katsotaan mitä. No nythän hän käy tuomariin jo käsiksi. Ja samaan kasaan ryhtää vielä Leppilampi sitten. Siellä on pelikanssin rangaistus Roviua muita Pekkoa varten. Ja Sikajalma myös sinne samaan aitioon sitten komennetaan. Saa nähdä pysyvätkö velikset ja Iirolla toisistaan tämän rangaistuksen ajan. Näin mennään. Meinasin sanoa, että tasavajaalla, mutta pelikansana oli miestä vajaa. Kun Arto Luttinen huomaa, että hups, kunhan piti olla tässä puolet jää. Leppilampi voittaa aloituksen, näppärä nostosamo. Ei kuitenkaan kiekkoa saa, se hukkuu puolessa kentässä Lantala lapaan. Ja näin siltä syöttö Hoitsmanin kautta kiekko haettaa katsomaan Leppilammin liikettä. Se on jo vahvaa ja kevää sinne minne kaveri päätyy koolla tarvauksella. Kiekko on kuitenkin pelikanssa, oi, Ryan lästäyttä kyytiä kaveri päätyy. Tuon omalla käsulta mihinkin kiekko päätyy, se päätyy jälleen kerran Satosaaren potkoneihin. Ja nyt sille pelataan tosissaan. Luttinen on iskenyt tuolta tontilta. Ja sitten tulee Juhani Jokkanen ottama aika lisää. Tilanteessa 1-7 Juhani Jokkanen jää ja 1,5 minuuttia jäljellä. Mitäs nyt tapahtuu? On se, että Hankaa peliä pakko ottaa erotuomarin aikalisä. Ja tästä eteenpäin jatketaan niin, että pelaaja käsitään aina aitioon ja otetaan iso jalkapallo kentälle ja maatlainen alueen ei saa mennä. No niin, tämäpä mielenkiintoista. Louhi, mutta upea purku pelikansilta ja katsotaan Luttinen. Siellähän on Jukka Tammi! Katsotaan Hovista. Peltomaa pyssyttää, mutta pelikans kestää Pietilä. Pietilä, Luttinen. Ja sinnekö se menee? Herenius viimeisenä lukkona nostaa lähes Pikkumusta katsomoon. Mutta sinne se ei kuitenkaan päädy Brogelhast ja hän haluaa viedä sen kotiin. Hankin sitten Levi Pekkariselle, Rauki Mäkitalolle, Asko Poutaselle, Saku Kaasiselle ja Saku Leppaselle haasta kerrakseen. Kari Eloranta sen sijaan tämän perivät hallitsee, niin kuin myös Jukka. Katsokaapa nyt tuota kiivasta kamppailua.
koskaan oikeassa. Siellä sitten pistää isot raappoimaan. Ideahan toimii. Ja ketäpä on jäällä kavereilta, no ykköskenttä. Nimi mieleen muisti Heikki Paasonen, Mikko Leppilampi, Mika Salo. Siinä hyökkäys Vitja. Marttinen kuitenkin kiekkoon pelin kanssa hakee hanakasti kolmatta osumaa. On 4 maalin tappioasemassa, mutta se ei paljon paina tällä kaudella on laututtu lukemistakin. Tappia lukemista vielä tasoihin ja menty vielä ohi. Kun Leppilampi kiekkoon ja nostaa räväkästi kaveri hyökkäystä, oman hyökkäys siniselle. Samu vedyttää jalkaa aika paitsi, että tulee Leppilampi painaa väkisin pelin päätyyn ja 2 pelikansmista vaaditaan ennen kuin Leppilampi pysähtyy. Ja Jarno Sika painaa perään, painaa Hovisen selän eteen kiekon ja siellä ollaan jo maalinen puhissa. Salo puistelee päätään, ei saa kiekkoa ohi Hovisen ja tilanne purkautuu. Ja Ryan Lash ajaa kaveri päätyyn ja Tammi vastassa! Ei voi mitään! Ryan Lash, pelikanssi, 3. maali! Voidaan jäljellä vielä 11 minuuttia. Eloranta kakkoon puolustaja kaksikkona ja Helenius hyökkäyksen kärkenä. Siinä Nutsonen vastaus seuraava vaihtoon Paakkolanpaara pyörittelee, jää Heleniuksen jalkoihin ja kiekko Eloranta iskenyt jo 1 maalin tässä ottelussa ottanut 1 rankkarin arvoisen jäähyn. Pelikaans purkaa keskialueelta, sieltä löytyy Paakkolanpaara Loppi. Ja näppärästi klamputellen mennään kaveri päätyä kohden ja vetovalkoikin päästään ja maan eteen kuitenkin oli kuivuu. Ja Kiekon perään polkee Paakkolanpaara, kääntää viivaa keskikaistaan, Prokalahan sitä oikealle. Josta löytyy pieni ja Pietro takaisin Paakkolanpaara ja näin Prikas ralli kaveri päälle jatkuu. Ja katsokaa syöttää, joka kuitenkin polkkaa kakko. Kääntää edettä laitaan ja näin tulee. Kaveri päätyy Jyrki Louhiin ja nostaa näppärän lättyyn takatarpalle Peltomaa. Sutii kuitenkin ohi maalissa, tilanne kuitenkaan purkaudu, vaan tilanne jatkuu, kakko nousee hyökkäyskomauksessa, toinen kääntää Peltomaa jalkas, Salaman nopea laukaus on yllättää Hovisen ja Järppikin innostuu vaihtoaitiossa. Helenius ja vasemman hyökkäyskulmauksen. Kääntää kuitenkaan Pekasmanin taakse ja sieltä löytyy Prokahaast. Ja korkea nosto, Kivitolan korkeuden kaverin päätyy, niin se on selkeä pitkä. No niin, lähtee tulee! Hei! Mikä tää nyt oikein on? Häh? Tästä mä ite näytän. Ole Pelikaas nopeampana kuin koskaan. Pelikaas.fi Ja ensimmäinen erä on päättynyt tilanteessa 3-7. Nyt me tarvitsemme paikalle Jukan.